Työpaja on valmennusyhteisö, joka vahvistaa hyvinvointia, tunnistaa osaamista ja valmentaa kohti koulutusta ja työtä. Työpaja löytyy 90% kunnista lähipalveluna. Oskarin päivärytmi on sekaisin. Tulevaisuuden suunnitelmatkin ovat epäselvät. TE-toimistossa mietitään vaihtoehtoja ja Oskari suuntaa työpajalle. Työpajan valmentaja ja Oskari tekevät yhdessä suunnitelman valmennusjaksolle. Vähitellen Oskarin päivärytmi asettuu kohdilleen, sosiaaliset ja työelämätaidot vahvistuvat. Kiva yhteisö kannustaa ja tukee. Tulevaisuus näyttää Oskarista valoisammalta. Hän alkaa miettiä työ- ja opiskeluvaihtoehtoja. Työpajalta 4/5 lähtee opiskelemaan, työllistyy tai jatkaa muuhun palveluun. Yli 90% valmentautujista kokee sosiaalista vahvistumista. Työpajat saavat valmentautujilta erinomaisen arvosanan. Into.ry.fi, Into, etsivä nuorisotyö ja työpajatoiminta ry.